MOI, moi kaikille, täällä on Juppimies ja tänään minä teen sellaista hassun hauskaa videota, missä minä esitän leluilla tai ukkeleilla ja sama. Ja siinä on erilaisia tarinoita ja siinä on erilaisia tyyppejä siinä ja älkää väittäkö, jos minun käteni on siinä. Siitä taitaa tulla aika huono video, aivan sama. Vaan ainakaan tykkää snapia ja plää plää plää. Ja jos tykkää tästä videosta, sinä et vielä voi tietää, että se tulee tapahtumaan, koska minä vasta selitän tässä kohtaa nämä. Nauttikaa tai ihan sama. Aloitetaan. Ja ai niin jo, kaikki ajattelee tästä tärkeä asia, miksi mulla on huppari. No se ei kuulu tähän videoon, moi! Jatketaan. Siis miksi me jatketaan? Ekaksi, Steven päivä. Nyt voitais nousta. No niin, nyt noustaan. Mitä minun pitäisi tehdä? Pitäisikö minun mennä? A. Mennä ampumaan tai B. Tai mennä lavalle esiintymään. Hyvät naiset ja herrat, antakaa tervetulleeksi Stevie! Kiitos. Ei tarvii liioitella. Tai C. Tai menen tappeleen kaverin kanssa. Silleen tappelisin sen kanssa. Tai vaan, no minä vaan voittaisin sen ihan turhaan. Mitäs minä tekisin? Minä voisin tehdä kaikkea. Ekaksi ampumaan. Piip piip. Ottakaa hänet kiinni. Ops. Tai mennään sinne lavalle, sinne stadionille. No niin, nyt meillä on vieraana Stevie. Kiitos. Minä olen täällä ja minä ja minun ystäväni. Hän. Tapahtuiko jotakin? Hello. It's... Tai vaan tappelisin mun kaverin kaa. Hei moi! Mitä? Mitäs tapahtuu? Nyt on tavallinen päivä. Nyt ei enää tapahdu mitään. Hyvät naiset ja herrat. Hei! Mitä? Miksi nää valot tulee? Ja miksi sä tuijotat siinä? Joo, miksi poliisi on täällä? Oh no! Tältä iltaa show on päättynyt. Hei! Nyt pitäisi tehdä jotain. Mitä? Oi jumalais. Jai niin jo. Tämän toisen on aikamoiset ystävykset. Oho, sehän sattui. Ai moi, moi. Moi. Ai! Ei sen pitäisi sattua. Pikkukaveri. Älä koske mihin. What the? No. Mitä? Wow, pikkukaveri. Hei, lopeta. Mitä sä teet? Miksi sä hehätit?
Nukuit sä? Seuraavaksi. Isot tyypit tappelee. Wow. No niin, nyt. Kukaan ei voita minua. Koska mulla on kiinteä kankku. Katso vaikka. Ja minä olen voimakkain. Et kyllä ole. Voitin. Minun pitää voittaa hänet. Hello, itse alkaa. Yeah. Mä voitin. Ei päästä irti, hei. Lopeta, hei. Minä voitan. Oi, Abibu, tatiju. Mulla on nälkä. Nälkä on nälkä. No, ei tää ole hienoa. No, oli aika moista. Jos tykkäsit ja blää. Ja tää video olisi tässä. Eikä nimi oli Juppimies.